Yes. Jees. Terppa. Terppa ja tervetuloa katsomaan, kuuntelemaan kommunikaatiopodcastia. Joo, Yes. näin on. Närheen munat. Närhipä juuri. En tiedä. Tämmönen höpö aakakausi menossa. Aakakausi. Aakakausi. En On. mä tiedä oikeesti En mäkään. Tänään me yritetään puhua tulevaisuudesta. Mulla on ollut tänään joku ihan outo murre päällä. Yritetään puhua vähän tästä Me ollaan tulevaisuudesta. tommonen karimurre ollut. Joo, no niin, ehkä mä yritän päästä erään. Niin tulevaisuudesta ajateltiin ehkä puhua. Tulevaisuus. Paluu tulevaisuus. Noniin, nyt loppu. Ihan hyvä biisi. Niin, joo, moi. Moi. Moi teille vaan sinne, niin. Mitä mieltä sä oot tulevaisuudesta? No ihan paska kysymys, mutta Niin olikin. kauhean tuomittu. Hei, anteeksi, mä en nyt osaa olla. En Tänne on mäkään. ollut vähän tämmönen höpsykkäpä. On. Joo. Kyllä mä oon ihan ikäiseni, vaikka onkin vähän Jonne. Se on ihan hyvä olla vähän Jonne. Niin, olkaa vähän Jonneja. Niin, elämä on paljon helpompaa sillä. Niin. Uskaltakaa olla Jonneja. Joo. Joo, en tiedä, mutta niin. Tulevaisuudesta puhutaan, joo. Tulevaisuus on aika pelottava asia, On. jos lähtee miettimään. Mua pelottaa tulevaisuus. Se on mun top 5 Pelko. pelko. Joo. Samoin. Tulevaisuus on... Se on pelottava asia, mutta myöskään... mitkä villasukat, vai onko ne ihan vaan sukat? ne on sukat. Onpa mukava. Eikö ookin? Mä pöllin ne mun vaarilta joskus kauan sitten. Nyt se on kyllä kuollut, että toivottavasti se ei halua sukkiaan takaisin, mutta ne on mulla. Hyvä se tallessa. No niin, no, mutta sepä on hyvä juttu. Herra minun vereeni nonni. Mutta Mitä vittua? Nonni. Niin, tulevaisuus, se joo, on pelottava asia, mutta niin, sitä mä olin sanomassa, että miksi mä puhun tämmöisellä murteella? Mä en tiedä. En tiedä, mutta että tulevaisuuden miettimiseen ei kannata takertua, vaan kannattaa elää hetkessä. Niin, kun jos sä koko ajan mietit, niin kun, mitä sä haluat tehdä tulevaisuudessa, niin sitten se, niin kun, miten sä pääset siihen tulevaisuuteen. Tiedätkö, niin kun, että jos sä, kun sun pitää tässä hetkessä tehdä jotain sen, että niin kun, Sun pitää niin tässä... Niin, ja sit sä et ikinä tiedä, pääset sä sinne tulevaisuuteen asti. Niin. Sä et ikinä tiedä, pääset sä, jos sä mietit, että no niin, ensi vuonna, ihan sama tästä vuodesta, ensi vuonna mä sit alan olemaan niinku tekee asioita, mitä mä haluan, mutta entä jos sä et selviä ensi vuoteen asti? Niin. Tai tiedät sä, kun vaikka ihmiset on silleen vanhemmat ihmiset ainakin, että no niin, eläkkeellä me sitten Espanjassa käydään ja ostetaan mökki Lapista, mutta entä jos et pääse eläkkeelle asti? Miksi sä... Vittu, mä vituttaa tuo. Mm. No, mä laitan tän takaisin päälle, koska mä haluan katsoa tuota ei-signaalia merkkiä tuossa. Niin. Mutta miksi sä ajattelet sillä tavalla, että sä teet jotain tulevaisuudessa, kun sä voisit... Tehdään sitä nyt. Niin. Koska et sä tiedä, oot sä elossa silloin. Niin, tai se, että sä säästät rahaa vaikka sun siihen, että sä oot eläkkeellä. Mutta jos sä et pääse eläkkeelle asti, niin sitten ne sun rahat menee vaan sun spurgulapsille tai jollekin saatanan vaimolle. Et päässyt sinne Espanjan matkallekaan. Niin, Siis, sehän on ihan typerää. Siis mieti, sä oot elänyt koko ajan siinä toivossa, että oi, mä teen eläkkeellä näitä asioita, mutta sitten sä et koskaan pääse sinne asti, sä vaan kuolla kupsahdat ja sit... Ja ei totta kai siis se on hyvä, että sulla on nyt, en mä nyt tossa dissannut sitä, että sulla ei voi säästössä rahaa olla, mutta se, että sä elät silleen niinku tosi silleen tavallaan, en mä nyt huonoa elämää, mutta silleen, että sä voisit tehdä niitä asioita nyt, mutta sä säästät sitä rahaa tavallaan tulevaisuuteen. Mutta entä jos sä vaikka puolet siitä rahasta, mitä sä laitat nyt tulevaisuuteen, niin laittaisit itsellesi nyt käyttöön ja tekisit niitä asioita jo nyt. Niin. Tai tekisit jotain muita asioita nyt. Kun sä voit tehdä ihan... Sitten kun sä oot siinä sun kuolinpedillä, niin sä mietit asioita, mitä sä et oo tehnyt, etkä niitä asioita, mitä sä oot tehnyt. Ne jää harmittaa ne asiat, mitä sä et oo tehnyt. Tarttukaa hetkeen.
eläkää hetkessä. Älkääkä murehtiko liikaa sitä tulevaisuutta. Oikeesti Älkääkä menneisyyttä myöskään, koska sitä sä et voi muuttaa menneisyyttä. sä et voi muuttaa Mut et voi menneisyydelle, sä et voi tehdä sille enää mitään. Ja tulevaisuus, sä näet se sitten kun sä oot siellä. Turha sitä murehtia nytte. Elä päivä kerrallaan. Se on mun kanta. Se on mun ajatusmaailma. Se on ihan hyvä silleen niin kuin valmistautua tulevaisuuteen ja lähteä miettimään, että mihin suuntaan sä haluat kulkea, mutta älä jää miettimään sitä liikaa. Niin, silleen mietit niinku joitain asioita, totta kai silleen, että niinku, vaikka, että miten jotkut asiat nyt, jos sä teet jotain, niin miten se vaikuttaa sun tulevaisuuteen, sitä voi miettiä vähän, mutta älä liikaa. Ja silleen, että sä voit miettiä vaikka niinku, ja kannattaa, jos sä haluat miettiä tulevaisuutta, niin mieti enemmän edes niitä positiivisia asioita kuin silleen kaikkea negatiivista, mitä siellä tulevaisuudessa on. Kyllä, sähän niinku burnouttaat itse siinä, kun sä alat miettiä liikaa sun tulevaisuutta ja sä lähdet ajattelemaan sitä negatiivista. Sä käytät siihen ihan liikaa sun energiaa ja sit tulee se burnouttaus. Niin. Tykkään tossa sun jolostas. Mut oikeesti. Jolo. Jolo! Niinku oikeesti. Vittu jolo! Mutta niin. Tulevaisuudessa mua ehkä ahistaa, ainakin ennen ahisti, nykyään mä en ihan hirveästi enää ajattele tulevaisuutta. Mutta se, että mä en pysty hallitsemaan sitä, koska mä oon vähän ehkä silleen kontrollifriikki joissain asioissa. Ja mä en pysty hallitsemaan tulevaisuutta, en omani enkä kenenkään muunkaan. Ja mä en yhtään tiedä, mitä tulee tapahtumaan. Niin se on vähän silleen, tiedätkö? Tiedän. En mä ois 3 vuotta sitten ajatellut, että mä oon tässä kuvaamassa podcastia. Joo, en todellakaan. Niin. En mä voi, niin. Tähän mä ajattelin 3 vuotta sitten. Varmaan, että elämä on tosi kivaa ja helppoa, kun sä oot amiksessa ja sulla on paljon rahaa. En mäkään. Mä ajattelin sitä, että miten vituissa mä pärjään koulussa. Niin mäkin. Oikeastaan mä ajattelin sitä, että lol, en mä kuitenkaan pääse mihinkään kouluun, niin mitä väliä. 3 vuotta sitten mä olin kasilla. Joo, mä ajattelin, no en mä kuitenkaan pärjää missään, niin turhaan. Mä en oikeesti, mitä mä siellä koulussakaan käy. Mä en oikeesti käynyt kasilla koulussa. Joo, mä tiedän. Miten mä pääsin läpi? Mä en tiedä. Miten sulla oli niin hyvä keskiarvo sitten ysin jälkeen? En mä tiedä, mä tein taikoja ysillä ja kasilla mä niinku menin kokeisiin kouluun. Aina silloin tällä. Ja sitten mulla oli taito- ja taideaineista, niin sitten ne nosti sitä keskiarvoa. Missä tää vetää? Kato. Ja niinku, en mä tiedä. Puhutaan koulusta joskus myöhemmin. Joo, koulu on asia, mistä on puhuttavaa. Joo, Puhutetaan! Puhutetaan sitä koulua sitten myöhemmin. Puhutetaan sitten, kun on yhteishakuja. Niin, milloin yhteishaku? Eikö se ole joskus? Joskus. Milloin Se on hyvä, että meillä on nää koneet tässä. haku alkaa 24. Mitä? No. Toista jo. Joo, niinhän se on. Ai kun niinhän olikin. Joo, no niin. Perkele. Tammi-helmikuussa puhutaan sitten koulusta. Nonni. Yes sir. Kiva. Mä en tykkää tämmöisistä kysymyksistä, mutta missä sä näet itsesi vaikka 2 vuoden päästä? Vuoden päästä lokakuun 25. päivä. Mitä sä teet? Katsotaan sitten lokakuun 25. päivä, että teetkö sitä. No siis ihan ekaksi mä toivon, että mä oon siis päässyt mun koulun näytetöistä läpi. Näistä ekan vuoden tai ekan Niin. ja... No kuitenkin. Ekan ja tokan alun. Niin. Mä oon siis tällä hetkellä amiksen ekalla. Mä oon 05. Mä täytän 18 joulukuussa, Niin. mutta on silti amiksen ekalla tälleen by the way. Mäkin oon mikseen ekalla ja mä oon 06. Joo. Me ollaan vähän luusereita, mutta Ei se ole luuseria, koska me ollaan etitty sitä omaa juttua No, niinku niin. enemmän.
Ei puhutaan siitä joskus. Mä jäin joskus luokalle, se oli vähän loseria, mutta mä oon ihan ylpeä siitä, että mä jäin luokalle. Sä et ois siinä. Niin, mä en ois sun kaveri. Niin. Lol. Niin, joten ihan hyvä, että jäit. Niin. Kannatti tehdä. Kannatti olla vitun Niin. tyhmä ja mä en osannut lukea. Niin. Mutta no niin, vuoden päästä missä me ollaan molemmat? Katsotaan tää sitten vuoden päästä. Joo, katsotaan vuoden päästä tää, mutta siis Joo. niin. Mä toivon, että mä oon päässyt mun näytetöistä ja että mulla menee koulussa hyvin ja että mun elämäntilanteessa mulla on vielä Veera ja On. toiset ihmiset, On. ihmiset. Mm. Toivon, että toivon, että arki on semmoista tasaista ja semmoista, että balanse. Joo, mä haluan siis itselleni kivan arjen ja semmoset kivat rutiinit. Mä oon rutiini-ihminen. Joo, samoin. Mä haluan mun rutiineista semmoset kivat rutiinit. Koulu. Mä oon edelleen koulussa, mutta mä en tiedä, että onko mä koulussa vai oppisopimuksella. Sitä ei tiedä vielä. Asun luultavasti. Oulussahan me asutaan vieläkin. Me varmaan Niin, me asutaan varmaan me yhdessä. asutaan silloin. yhdessä lokakuussa, joo. Luultavasti, toivottavasti ei ole poltettu taloa ja sähkölaskut ja kaikki on muistettu maksaa aina silleen suht ajoissa ainakin ja entä töitä, teet sä mitään töitä? No mä toivon, että mä myös saan itteni tilaa, missä mä pystyn ihan opiskelun ohella myös töitä tehdä, koska Koska meiltä opiskelijoilta vaan leikataan tätä rahaa pois. Joo, kyllä mäkin varmaan en mä nyt sanois, että jos mä en oo oppisopimuksella, niin en mä nyt varmaan joka päivä töissä oo, mut silleen viikonloppuisin ja silloin kun niinku on niinku... Mut missä niissä ei mitään hajua. juu, ei mitään. Jos johonkin pääsee töihin, niin hit me up. Niinku oikeesti. Humu. Mm. Lol. Mut niin, oikeesti töitä. Joo, niitä olisi ihan kiva tehdä, mutta saa myös nähdä, että miten Niin. jaksamus riittää. Ei sitä voi oikeesti tietää. Ja miten mutta, raha riittää. mutta mä oikeesti Jos- toivon. Niin. Mä toivon, että mulla olisi semmoinen tilanne elämässä, että mä pystyisin tehdä töitä ja sit elää silleen vähän rahakkaammin. Niin, vähän silleen, ettei jokaista makaronia tarvitse laskea ja... Niin. Niin. Tai ei sitä tiedä. Me ollaan vasta tämmösiä nuoria Niin. pikkupaskoja. Me vaan ollaan. Niin. Niin. En mä tiedä. Ei me voida tietää, mitä tulevaisuudessa Ei niin. tapahtuu. Tai... Vuosi on vielä silleen... Se on mulle vielä silleen suht helppo miettiä ehkä tällä hetkellä. Kun mä niinku... Viime vuonna ei, koska mä en niinku vielä tiennyt yhtään, että missä koulussa mä vaikka oon ja tälleen. Mut entä sit vaikka 5 vuoden päästä? Herra Jumala. Niin. Mä oon silloin... 18, 19. Osaanko mä laskea? Minkä ikäinen mä oon? 17, 18, 19, 20. 22 ja sä oot... 22, 23. Niin. Täytän 23 joulukuussa sitten. Niin. Mutta... Niin, herra miu vereeni. Niin, mitä sä teet 22-23-vuotiaana? Mitä me tehdään? Mä oon silloin vieläkin ihan lapsi henkisesti ainakin. Joo, me ollaan vielä jonneja silloin. Toivottavasti mulla olisi koira. Siihen se sitten päättyykin se Mä toivon, että mä oon ehkä töissä. kerennyt nähdä jo vähän maailmaa. Ollaan me keretty, me ollaan käyty jossain ulkomailla. Reppureissaamassa tuolla ollaan käyty. Joo. Ihan varmasti. Tai Meillä ol- molemmilla on koirat. On. Mulla on terve parisuhde. Mulla ei. Kauhea pessimisti. Nyt vähän positiivisempaa asennetta. Ei mä oon vaan realisti, okei. No, Sitten. Joo. Niin. Töissä on toivottavasti. töissä, missä mulla on hyvä olla. Joo, en semmoisissa, että joka aamu vituttaa mennä töihin, se olisi rankkaa. Ja, Ja jota mä osaan. joo, ja ne rutiinit olisi edelleen ihan nice.
Joo. 5 vuotta. Me ollaan päästy pois amiksesta jo siinä silleen 2. En mä tiedä, riippuu kuinka kauan menee siellä amiksessa. Täällä amiksessa. Onkohan mulla jo silloin perhe? Herra, en minä halua Ei ajatella oo. noin pitkälle. En minä voi oikeasti tietää. Mulla ei oo. Oi vittu väärä. No mulla sä oot mun perhe No ja niin, mun säkin oot koira mun ja mummo. sisko ja kaikki nää. Vietetään yhdessä joulua. Joo, mä voin tehdä sulle ruokaa. Että me tehdään yhdessä. 30 senttinen kinkku tehdään. Tuo Rovaniemi Subway-seikkailu. Joo, me mentiin siis tähän väliin. Me oltiin Veeran kanssa Rovaniemellä päiväreissulla. Me lähdettiin aamulla joskus, yöllä joskus 4 aikaa. 4. Ja oltiin siellä joskus 6-7. Ja sitten me mentiin Mäkkäri-istujalle Lollentia. Mutta me mentiin jossain kohtaan Subwayhin. Ja sitten me mietittiin siellä, että mitäs me tilattais? Mä menin eka ja tilasin mun jonkun kanaa jotain ja olin ihan jes. Ja sitten sieltä tulee Iida. Tuommoinen 30 senttinen kinkku. Ja mä vaan repesin nauruun. Mä vaan repesin ja mäkin repesin, kun mä sanoin sitä 30-senttinen kinkku. Ja sit se Subwayn se työntekijä, sekin repesi siinä ja Niin. se oli vähän. Mm. Oli semmonen keissi, mutta Joo. tääkin on niinku yksi hyvä muisto. Mm. 30-senttinen kinkku. Mm. Mutta niin, joo. Tulevaisuus, mä toivon, että tulevaisuus on niinku... Mä kuulen ääniä. Niin mä... En mä muista, mitä mä olin sanomassa. Et tulevaisuus on niinku... Jos toivot, että Silleen- tulevaisuus on niinku... Silleen Ihan jees. kirkas. Joo. Kirkasta Ei sitä- vedetään. Ei sitä voi tietää, mutta mä oikeesti toivon, että Mm. niinku meidän molempien elämäntilanteet on siinä kohtaa niinku oikeesti ihan hyvät ja paremmat ja meillä on parempi olla ja näin. Mm. Mä niinku toivon sitä meille molemmille, koska eihän tää elämä nyt aina niin Mm. helppoa ollut ja mä oikeesti toivon, että tulevaisuus Mm. on. Jos mä saisin elää mun elämän, tulevaisuuden. Onkohan se jossain meidän persealla se kaukosääni? kun sä kato, kun Aa. tuo nettivaatos Aa. tulee. Joo, niin tulevaisuudesta, jos mä saisin elää mun tulevaisuuden miten vaan, niin mä en oikeastaan en osaa sanoa silleen yhtään mitään tästä seuraavasta 10 vuodesta. Mut sit kun mä oon silleen legit aikuinen, silleen niinku legit aikuinen, en joku 20, vaan silleen niinku aikuinen, niin mä haluaisin asua semmoisessa pikkusessa mökissä, talossa jossain. Silleen keskellä ei mitään, mutta keskellä jotain. Siis ei niinku, keskellä ei mitään kuulostaa siltä, että mä oon niinku oikeesti jossain Sahara-autiomaalla. Vaan silleen jossain, vaikka Lapis, mut en ihan Lappi. Jossain kuitenkin semmonen talo, kiva talo ja kiva tontti ja sit mulla olisi 3 koiraa ja mä asuisin niitten kanssa siellä. 1 kissa. Bob. Ja Ben. 2 kissaa. Bob ja Ben. Joo. Niin. Mä toivoisin, että mä asuisin paikassa, jossa on semmoinen hyvä yhteisöllisyys, koska mä tykkään ihmisistä mun ympärillä. Mä haluan, että mulla on naapureita, joita moikata. Siis koska mua kyrsii se, että täällä Suomessa on vaan tämmöstä, että joo, me ei niin tunneta meidän muakin. naapureita, me vaan ollaan ja ollaan hiljaa. Mä toivon, että mulla olisi semmoinen yhteisö mun ympärillä. Mä voisin vaan mennä naapurille ja kato, päivää Joo, siis- Pirkko. Kun mä olin pienempi silleen jostain 3. luokkaa, niin mä asuin rivitalossa. Ja silleen, siinä pihalla oli silleen suurin piirtein mun ikäisiä lapsia. Ja se oli niin kivaa, kun siis, tiiätsä, ne kaikki ne mun ikäiset, eli oikeastaan 3 vuotta musta alas ja ylöspäin vähintään, enintään, en mä tiedä jotain, niin me oltiin niinku kaikki kavereita. Niin mä haluan silleen, että kun mä menen pihalle ja mä näen ihmisen, niin se ei ole semmonen joku random ihminen, vaan mä silleen tunnen sen. Kyllä. Tai että jos mulla olisi lapsi, niin sillä olisi kaveri. Ei mulla varmaan ole, mutta jos olisi, niin silleen, että olisi semmonen niinku naapurusta, se olisi kiva. Mut silti mä haluan asua keskellä ei mitään. En mä oikeesti halua asua keskellä ei mitään, mä vaan haluan asua semmoisessa kivassa pihassa. Ja mä en tiedä, ei sitä nyt keskustasta saa sitä kivaa pihaa ainakaan.
Niin. Mä haluaisin asua ehkä maalla. Mä en tiedä, haluanko mä asua Suomessa. Tai silleen joo ja ei. Tai silleen, kyllä mä voisin asua Suomessa. Mut niinku, jos mä lähden miettimään pidemmälle, niin mun mielestä olisi tosi siistiä asua jossain maassa, missä on oikeasti niinku kaunista luontoa. Joo, silleen Suomessa ehkä Lapissa on, mutta tää mua jotenkin kyrsii tää ilmasto ja nämä ihmiset vähän täällä. Mä haluaisin asua jossain, jossa on oikeasti hienot näkymät, jossa mä tykkään olla, missä mä viihdyn. Ja mä toivon, että mä voisin jostain löytää jonkun auringonkukkapellon ja mennä sinne vaan juokseen. Lol. Mut niin, siis semmonen ihana semmonen talo jossain. Se hää. Moi. Kyllä mä voisin nähdä itteni asumassa siis ulkomailla, mutta mä voisin myös nähdä itteni asumassa Suomessa. Niin. Mutta mä en ehkä näkisi itteni asumassa semmoinen ihan sama missä maassa, niin ihan keskustassa missään, tiedätkö? Mä haluan, että on vähän silleen niinku, kun esim. Tossa kuvassa sä et näe yhtään luontoa. Tommonen, mistä toi on, en tiedä, mut joku tommonen pilvenpiirtäjiä paljon. Ei tää varmaan New York oo, mutta joku kuitenkin, että on paljon kerrostaloja. Tolleen, mä haluan, että niinku, mä tykkään niinku, luonto tekee mut iloiseksi. Kuulostaa vähän random, mut joo. Ja mä haluan 2 koiraa. Mä haluan 2 tai 3. Mä haluan Ranskan bulldogin, jonka nimi on Frances. Ja sitten jonkun semmoisen keskikokoisen ihanan koiran, jonkun bullin tai jonkun korson tai jonkun. Siis mun mielestä tosi hyvä. Että on semmoinen pienempi ja sitten semmoinen vähän isompi. Se isomman kanssa lähtee kunnon lenkeille ja sitten tätä pikkuistakin lenkittelee siellä ja sit se on ihan ystävä. Mulla oli joskus koira, sen nimi oli Indi, se oli semmoinen Ranskan bulldogki. Se oli mulle tosi tärkeä. Joten mä oon rakastanut Ranskan bulldogkeja, mä haluan Ranskan bulldogkia ja mä haluan nimetä sen Franceseksi. Franceskeski. Franceskeksi. Mitä se keksi? Joo, mä haluan koiria. Koirat on oikeastaan ainoa, mitä mä tiedän mun tulevaisuudelta, mitä mä haluan. Mä en tiedä, pitäisikö olla huolissaan. Sitten mä haluan oikeesti, mä haluan myös olla onnellinen. Siinä on 2 asiaa. Onnellisuus, mä haluan olla äiti. Saisit hyvä äiti. Eikö oikeesti? Eikö ihan oikeesti mä haluan olla äiti jossain kohtaa elämääni. Mä myös toivon, että se on mahdollista. Koska olisihan se aika kauheata, jos se ei ois. Niin, Tai en mä voi tietää, voinko mä tulla raskaaksi. Tai en mä oo selvittänyt koskaan tämmöstä asiaa. Niin, mutta sä voit adoptoida. No niin mä voin tehdä tonkin. Toivottavasti. En mä tiedä, oikeesti tulevaisuus on pelottava asia, mutta Niin mä on. toivon, että mä voisin olla jossain kohtaa äiti. Sä oisit hyvä äiti. Mä oisin sun lasten semmonen kummi, joka sitten antaa niiden tehdä kaikkea crazyä ja mä opetan niitä kiusaamaan sua ja teen sun arjesta mahdollisimman vaikeata, kun mä opetan ne heittelemään sua jollain lautasilla. Selitä niille jotain, tai siis teille ihanille kuuntelijoille. Selitä niille jotain, mä menen katsomaan meidän kameran tilanteen. Oi perkele! Herra minun vereeni. Mitäs muuta? No ei, kun mä yritän miettiä, että mistä mä voisin puhua, kun... Mitä tulevaisuudesta on niinku puhuttavaa, kun eihän mä niinku tiedä siitä yhtään mitään. Niin. Tulevaisuus. Hei. Mitä sä... Onko sulla sellaista tietynlaista näkemystä, käsitystä siitä, että mikä olisi sun semmoinen unelma-ammatti, unelmatyö, mitä sä haluaisit oikeasti tehdä? Onko sulla vielä mitään tietoa? Nope. Entä sulla? No siis tää on ollut mulle aika silleen juttu, että tämä on oikeesti, mä oon miettinyt koko mun vitun elämäni sitä, että missä mä oon hyvä, mihin mä pystyn, mitä mä pystyn tehdä ja tälleen, ja mitä mä haluan tulevaisuudelta. Mutta mulle on alkanut ehkä pikkuhiljaa silleen selviämään nämä asiat, kun mä oon aika paljon miettinyt. Ja mä oon tullut semmoiseen tulokseen niin kuin joka kerta, että mä haluan siis auttaa ihmisiä, nuoria varsinkin. Hyvä. Ja mä haluaisin niinku tehdä tavallaan sellaista
media-ala X nuorisotyötä. Ja mä en tiedä, miten mä lähtisin tätä niin kuin toteuttaa, mutta mulla on pieni semmonen, että mä voisin haluta tehdä tämmöstä semmoista. Mä haluan niin kuin saada mun äänen kuuluviin enemmän, koska mä oon ollut aina se hiljainen yksilö. Mä en paljon puhu, mä oon ollut se, joka ei oo uskaltanut tehdä asioita, mutta mä haluan, että ihmiset kuulee mun äänen ja että mä voin olla avuksi ihmisille jollain tapaa ja niinku ja niin, en mä tiedä, mä haluan kirjoittaa asioita, mä haluan näyttää mun omaa näkökulmaa, niinku, siis, joo, kerro. Sä voisit kirjoittaa kirja. Niin voisi. Se olisi hyvä kirja. Kirja, mikä kirja? Mulla on 2, mitä mä oon miettinyt mun töiltä. Eka, mä haluaisin auttaa ihmisiä, mutta mä en tiedä miten. Mä tosi pitkään mietin, että mä haluaisin olla ensihoitaja. Siksi mä menin lähihoitajakouluun, mutta mä en halunnut olla lähihoitaja, joten mä lähdin pois sieltä. Koska, mutta en mä tiedä, kun en mä niinku, mä jotenkin niinku haluaisin auttaa ihmisiä, mutta sit toisaalta en mä tiedä niinku että onks se mun juttu, tiiäks. Ja sä puhuit tosta, että sä oot ollut aina se niinku hiljainen. Mä oon ollut kans. Mä oon ollut aina hiljainen, mut sit samalla en. Mä oon ollut hiljainen ADHD-lapsi. Ja sit mulla on aina sanottu, jos mä en oo, kun ihmiset on tottunut, että mä oon hiljaa. Ja sit kun mä en ookaan hiljaa, vaan mä oon se niin sit sieltä tulee joku, hiljaa. Niin sit mä oon aina vaan ollut hiljaa. Niin sitten tavallaan mä haluaisin niinku jotenkin, en tiedä saada mun ääntä, mutta saada niinku silleen mua esiin. Silleen niinku, mä en tiedä, tää nyt ei enää liity mun töihin, mutta silleen, että mä löytäisin sen, mikä on niinku minä. Enkä se niinku minä, mitä muut ihmiset on musta yrittänyt tehdä. Se on mitä mä haluan mun tulevaisuudelta, se nyt ei enää liittynyt sinne töihin. Mutta toi on tosi kauniisti sanottu. Niin, ja sitten toinen töihin liittyvä on se, että mä oon aina halunnut siis vaan niinku tehdä jo, tiedätkö, kun mä oon, mun niinku, siis kun mä en halua olla töissä istumassa jossain toimistossa 8-4. Onko se normityöpäivän pituus? Ehkä. 9-5, 8-4. Kuitenkin mä haluan niinku silleen, että mä oon niinku tekemässä itse jotain. Ja että mä pystyn itse kanssa tavallaan vaikuttaa siihen, mitä mä teen. Mä en halua perustaa omaa yritystä. Mä tiedän sen. Enkä mä en niinku näe itteeni silleen, mun ei tarvitse olla mikään semmonen iso, tiedätkö, päällikköihminen missään. Mä voin ihan olla se joku orjatyöläinen siellä, kunhan se on semmoista, mistä mä niinku tykkään. Mutta niin, niin. Ja mä taas voin nähdä itteni tavallaan yrittäjänä. Ja mä oon miettinyt myös sitä, mutta mä en yhtään tiedä. Siis mulle on vielä niin jotenkin avoin tuo, mitä mä haluan. Ja siis se on täysin okei. Me ollaan vaikka kuin nuoria. Siis ihmiset vaihtaa alaa 40-vuotiaana vielä. Vaihtaa. Vaikka 50-vuotiaana. Ja se on tosi okei. Niin. Kunhan sä teet semmoista, mistä sä tykkäät. Niin, se on sun elämä. Niin. Sä tee, mikä tekee sut onnelliseksi. Niin. Joo. Niin. Kauan me ollaan puhuttu? Me ollaan puhuttu vasta puoli tuntia. Musta tuntuu, että me oltais puhuttu paljon enemmän, mutta ei. Me ollaan nyt ehkä saatu tää silleen enemmän. Me ei niin paljon ehkä jauhata samaa, tai jauhata, en mä tiedä. Halutaanko me puhua jostain muusta kuin tulevaisuudesta, koska mulla ei ole tulevaisuudesta. Mulla on täällä vaan tulevaisuudesta, missä töissä sä näet itse perheasiat, missä sä asut, vapaa-aika. Ja sitä, että se on pelottava. No mutta kyllä me voidaan vielä keksiä tähän vaikka mitä. Silleen Niin. me voidaan ihan tälleen vapaasti vaan puhua. Ei tässä tarvii olla mitään semmoista. Niin. Mut kunhan vaan nyt keksis, mitä sanoo. Niin. Mutta niin, en mä tiedä. Oikeesti lähtekää tavoittelemaan teidän unelmia ja Vaikka ne olisi ihan tyhmiä. Vaikka teidän unelma olisi ihan mikä vaan.
ei sillä ole mitään väliä, niin älkää antako kenenkään sanoa, että älkää antako kenenkään estää teitä saavuttamasta niitä. Älkää antako. Ja kannattaa niinku siihen tulevaisuuteen, niin silleen positiivinen asenne auttaa jo aika paljon. Se, että sä koko ajan elät semmoisessa negatiivisella asenteella, sulla on semmoinen asenneongelma näin kiltisti sanottuna, että sä oot vaan silleen, no joo, ei tosta tule ikinä mitään, musta ei tule ikinä mitään. Miten sä oletat, että susta tulee sitten ikinä mitään? Sä vaan manifestoit itsellesi huonoa, jos sun asenne on vittu pääperseessä, en mä tiedä. Ihan oikeasti siis niinku asenne kohilleen, niin te pääsette pitkälle. Mä tiedän sen. Mä tiedän, että teistä on vaikka mihin, kunhan teillä on vaan asennetta siihen. Niin. Ja mä tiedän, että se on ehkä vaikea löytää, mutta mä luotan teihin. Mulla oli kasilla ja jonkun verran vielä ysilläkin kauhea asenneongelma ja no muitakin ongelmia, mutta siis tiedätkö silleen, mä olin vähän silleen, että mitä väliä silloin käydä vaikka koulussa. On sillä silleen jonkun verran kuitenkin. On sillä. Ja se niinku silleen, että niin. Ja silleen, että sä niinku, jos sulla on heti semmonen asenne, että et sä tuu saavuttaa mitään sun elämällä, tai et sä kuitenkaan pääse niihin töihin, mihin sä haluaisit, et sä pääse siihen kouluun, mihin sä haluaisit, et sä ikinä pääse ulkomaille, no et pääsekään, et tuu saavuttaa mitään sun elämässä. Jos sun asenne on noin kauhea, niin miten sä oletat, että mitään positiivista voisi tapahtua? Ja mä tiedän, me kuulostetaan tällä hetkellä jotain vitun nirppanukilta, mut kun tää on oikeasti totta. Siis jos mä olisin kuunnellut ennen itseäni näin, niin mä olisin ollut vaan silleen, mitä vittua sä selität, oo jo hiljaa. Ja niinku kauhean semmonen asenneongelma, mut kun tää on totta, mä oon siis jotenkin se vaan on tajunnut nyt, että se on oikeasti totta. Ja siis oikeesti. Kyllä. Miettikää teidän asennetta. Ja niinku olkaa enemmän avarakatseisempia ja niinku tarttukaa hetkiin. Älkääkö olko aina niin vitun pessimistejä. Mitä vikaa siinä pienessä pessimistisyydessä on? Niin. Haluatko jatkaa tulevaisuudesta puhumista vai voinko mä keksiä tältä jotain vitun läppäjuttuja? No, kyllä sä voit keksiä jotain läppäjuttuja, jos susta siltä tuntuu, että tämähän on vaan tämmöstä hassun hauskaa keskustella. En mä tiedä. Moi! Siis musta tuntuu, että tää puhuminen on ollut nyt meille paljon helpompaa kuin silloin, kun me oltiin siellä studiolla, koska siis siitä ei tullut mitään. Nyt mun on helppo puhua ja mulla on oikeasti asiaa, mutta silloin siellä studiolla siitä ei tullut yhtään mitään. Mä vaan tönkötin siellä tönkköpaskat housussa ja olin vaan silleen. Mutta se varmaan johtui siitä, että mulla oli ne kuulokkeet mun päässä. Mä en kuullut edes mun omia ajatuksia, mä en osannut olla. Koska en mä tiedä, musta tuntuu, että mulla on jotenkin herkät jotkut noin. Mitkä ne on? Aisti-yliherkkyyttä Niin, aistin yliherkkyys on varmaan. Ihan varmasti on. En mä tiedä, minun pitäisi mennä jonnekin testeihin, mutta lol. Niin, oikeesti hankkikaa apua, jos tää tavallaan liittyy tulevaisuuteen, mutta tavallaan ei oikeastaan. Asioita, mitä sä toivoisit, asioita, mitä sä toivot, että sä olisit tehnyt aiemmin. Asioita, mitä mä olisin toivonut. Mä toivon, että mä olisin puhunut aikaisemmin ehkä, ja että mä olisin ollut enemmän oma itteni. Mä oon ollut aina silleen ehkä oma itteni, en mä tiedä. Mäkin, mut sit oikeastaan en. Tai silleen musta tuntuu, että mä en niinku oo ikinä oma itteni. Gasp. Hei, mä kuulen taas ääniä, mutta siis mitä toi nyt tarkoittaa? Kun mä en niinku tiedä, kuka mä oon. Kun musta tuntuu, että mä oon kaikkialla, tiedäkö, eri ihminen. Tässä musta tuntuu siltä, että nyt mä oon oma itteni. Mut sit kun mä oon vaikka kotona, musta tuntuu, että mä oon vähän silleen joku muu. Että mä haluaisin olla kaikkialla oma itteni. Ja sit kun mä oon koulussa, mä oon taas ihan eri Veera. Mä haluaisin olla kaikkialla tää Veera. Ihmiset ja ympäristö, se muuttaa. Ja Niin. se muuttaa silleen, että sä et niinku edes välttämättä huomaa sitä, tai sitten jos sä huomaat sen, niin et sä voi yhtäkkiä olla taas sä, jos sä oot ollut jotain muuta. Ja sit kun ihmiset on niin kauhean suolaisia, että sä oot muuttunut, mut Ei, mä vaan oon mä.
Tai sitten, ja mä haluaisin olla ehkä enemmän ekstrovertti. Mä oon ekstrovertti. Mä oon ekstrovertti, mutta mä oon introvertti. Mä oon introvertti, joka yrittää olla ekstrovertti, joka on sit ihan puhki kotona sen jälkeen, kun se on ollut ekstrovertti. Mä oon ekstrovertti, joka on kaikkialla muualla introvertti, koska mä en uskalla olla... Niin, mä haluaisin uskaltaa olla oma itteni ja löytää sen oman itteni. Ja sit olla vähän enemmän ekstrovertti. Koska silleen se olisi ehkä vähän kivempaa. Siis mä oon huomannut itsestä sen, että kun mä oon hiljaa jossain koulussa ja tälleen, niin mulla on aina semmonen tosi tukala fiilis. Mut kun mä pääsen ääneen vaikka jotenkin mun koulukaveritten kanssa, niin yhtäkkiä mä vaan siis... Voi vitsi, että mun siis fiilis paranee. Siis mä niinku tunnen itteni niinku siis jotenkin, en mä tiedä, siis on vaan niin paljon parempi olo. Kun taas sitten silloin, jos mä oon hiljaa, niin jotenkin tuntuu, että kaikki painaa ja en mä tiedä. Niin. Mä oon Ja silloin piilossa oleva ekstrovertti. Joo. Ja se on tosi raskasta olla introvertti vaan sen takia, että pelkää sitä, että munaa jokaisen sanan ja muutenkin on Niin. ihmispelkonen ja jotenkin, Mm. en mä tiedä. Tai en mä pelkää ihmisiä, mutta mä pelkään sitä, ihmiset ottaa vastaan ja sitä, että mä munaan joka ikisen mun sanan. Koska mä oon myös todella yliajattelija ja sit niin. Mut oikeesti, se mitä mä haluan on olla se, että mä pääsen mun ahdistuksesta eroon ja voin olla se, mitä mä oikeesti haluan olla. Mm. Ja mä toivoin, tai siis olisin toivonut, että mä olisin löytänyt itsestä tämän puolen jo aikaisemmin, koska se on ollut ihan kauheata olla piilossa aina semmonen introvertti. Siis se jotenkin, siis on niin paljon asioita, mihin mä oon halunnut lähteä mukaan ja niin kuin lähteä toteuttamaan itseäni, mutta kun mä oon ollut niin pelokas ja ujo, niin mä en oo uskaltanut lähteä niihin ja ne on jälkeenpäin jäänyt kaduttaa. Niin kuin ihan oikeasti kaduttaa. Ja siis mä oisin toivonut, että mä olisin vaan löytänyt tämän puolen itsestä jo aikaisemmin. Mut Sentään sä löysit sen nyt. niin, nyt mä oon sen löytänyt ja mä oon pikkuhiljaa niinku uskaltanut olla enemmän. Niin. Tää. Mun on helpompi olla oma itteni silloin, kun mulla on ihmisiä ympärillä, ketkä mä tiedän, että ne ei niinku tuomitse. Tai silleen, että jos mä oon vaikka sun kanssa, niin mä oon 100% oma itteni aina silloin. Sama. Mut sit jos mä oon yksin, niin mun on jotenkin vaikea, kun sit se on vaan niinku mä. Tavallaan. Sä oot vaan sä. Niin. Me puhuttiin siitä tavallaan, puhuttiinko me jo tavoitteista seuraavan vuoden ajalla? Tavallaan. Me puhuttiin siitä, että missä me nähdään itseämme vuoden Niin. päästä, niin eikö siinä tavallaan käyty niitä läpi? Niin, mutta Voidaan me vielä niistä puhua. niin, tavoite olisi nyt vaan ihan ensiksi se, että en mä tiedä, että mä niinku uskaltaisin olla se, mitä mä oon. Se, Niin. musta tuntuu, että se on meidän kaikkien tavoite tavallaan. Tai Se olisi hyvä, että se olisi jokaisen tavoite. niin, koska se on ihan kauheata elää semmosessa feikissä ympäristössä, jos sä et oo oma itse, se on ihan kauheata. Mä voin lukea, mä oon kirjoittanut tänne tällaisen tosi deep jutun. Voi vaan. Jolo, sun elämä, elä elämäs ittees varten. Just niin kuin itse haluat, oot täällä vaan tän yhden kerran, joten tee sun elämästä just sun näköinen, äläkä välitä mitä muut ajattelee. Jos joku ei tykkää susta tai sun tyylistä ihan mistä vaan, niin se on sen ongelma. Kuuntele Veera Hyvin ittees. kirjoitettu. Siis me ollaan Veran kanssa tosi hyviä kirjoittamaan. Sä oot, mä vaan, en mä tiedä. No mutta sulla on järkevää asiaa ja sä osaat sen kirjoittaa paperille. No joo, mutta mä kirjoitan sen silleen, miten mä ymmärrän sen. Ja sitten sä osaat kirjoittaa sen silleen, että vaikka sen lukisi 80V mummo, niin se ymmärtää sen. Ei, mut oikeesti. Sä saat kirjoitettua sen silleen, että kaikki ymmärtää sen. Sitten mä kirjoitan sen silleen, hei Jolo, meikä jynkyttää täällä sitten. Oikeesti mun aivot silleen bätängäs ja nyt mä sain idea. Toi kuulosti, mä rupeen räppäriksi. Oikeesti. Siis, joo, Veera eilen sanoi, että se voisi alkaa räppäriksi ihan vaan sen No joo, ei puhuta tästä. Ei. Mutta niin. Mä voisin nähdä sut räppiuralla ihan oikeesti. Mä en. Ja laulajauralla sulla on niin kaunis lauluääni oikeesti. Ei Mitä oo. vittua, musta tuli turriant. Oho. Joo. Mä oon vähän Jonne, mutta älkää siitä välittäkö. Mä tiedän, että jos tää meidän kommunikaatiopodcast nyt lähtee trendaa, poppaa
en mä tiedä, lähtee, en mä tiedä, joo, jonnekin suuntaan, niin joku vitu jodel tulee olemaan täynnä sitä, kuinka vitu jonneja me ollaan, mutta elämä on. Me eletään itseämme varten, meitä ei kiinnosta teidän mielipiteet, sori vaan, lol. Tai no, okei, totta kai ne silleen ehkä vähän vaikuttaa, mut mä nyt yritän vaan elää semmosella asenteella, että ei vittu vaikuta. Ja no, oikeesti, jos tää tekee mut onnelliseksi, että mä voin olla tämmönen, niin miksi mä olis tämmönen? Niinku, turha teidän on tulla sanoa, mitä mä voin olla ja mitä mä en voi olla. Ja te voitte haukkua meidät lapsellisiksi, mutta no, lol. Siitä vaan. En mä tiedä. Me ollaan tämmösiä. Antakaa meidän olla. Mekin annetaan teidän olla. Me ollaan lapsia. Ja vaikka me ollaankin ehkä vähän oltu tälleen hyökkääviä, me ollaan sanottu, että asenne ja tälleen. Mut kun ne on asioita, jotka on oikeesti ehkä totta. Tai silleen, en mä haluis ketään silleen, tai en mä haluis niinku hyökätä millään tavalla ketään päin. Mut se, että jos on paska asenne kaikkeen, niin se on niin. Mä en tiedä, ehkä tää liittyy vähän tai tää voi liittyä siihen, miksi mua ainakin ennen on pelottanut paljon tulevaisuus. Anna tulla. Mie eikä kuuntele. Oikeesti jos mä lukisin tän näillä kirjoitusvirheillä, mitä täällä on. Mitä sä mun varpaita hiveleet, saatana? Nyt loppu tällainen. En tiedä. No joo. Niin. Joo, mua pelottaa, että joskus hukkaan mun sisäisen lapsen, joka just esim. Haluaa tehdä kaikkea ja innostuu kaikesta ja kaikkea niin. Ja jokaisen pitäisi välillä miettiä vähän niin kuin joku 8V-lapsi, lapsi, joka ei jaksa ajatella, mitä muut ajattelee susta. Ja sä oot vaan mukava kaikille. Kaikki on kavereita ja sä innostut siitä, että pääset pihalle leikkiin kavereitten kanssa. Ja niin, voidaanko vaan mennä takaisin siihen kotiin lapsia ja kaikki oli helppoa ja kivaa ja joo. Tätä mä tarkoitin sillä, että sä saat kirjoitettua sen silleen, että siinä on jotain järkeä. No mut kyllä kaikki tonkin ymmärtää. Kyllä toi oli ihan Niin. ymmärrettävää. Tiedätkö, kun siis kaikkien pitäisi vaan välillä ajatella niin kuin ala-astelaislapsi. Ainakin silloin, oikeastaan ei. Kaikkien pitäisi ajatella niin kuin lapset silloin, kun me oltiin lapsia. Koska mua pelottaa, mitä lapset ajattelee nyt, kun ne on lapsia. Koska nyt mä näen tuolla jotain 8V-lapsia ja niitten tekoripset räpsähtelee ja irtokynnet kimaltaa. Niinku, tiedätkö? Mä olin laittanut sen meidän soittolistalle. Hyvä. Mutta, Mä tein räntti TikTokin. lol. Mutta mulla oli nyt jotain sanottavaa, mä unohdin sen. Tiedätkö, kun mä olin lapsi, niin kaikki oli silleen helpompaa. Mä en niinku ajatellut kyllä mä yliajattelin jo lapsena, mutta mä en silleen kuitenkaan yliajatellut mä en niinku ajatellut lapsena. Kuitenkaan ihan hirveästi. Niin, mut niin. Ja sit kaikkien kanssa pystyt olemaan kaveri, ketä oli vaikka sun luokalla tai samassa pihassa tai... Sä et lähtenyt miettimään yhtään, että minkälaisia ihmisiä ne on. Ja sä vaan pistit jotkut pieruverkkarit jalkaan ja menit lihalle. Vai niin? Menit pihalle uimaan johonkin kuralle tai ja oikeesti oli niinku kivaa. Sua ei nolottanut asiat. Sä olit... Sä pystyt sanoa mitä vaan ja sä olet vitun gangsta. Ja ihmiset ei ollut niin pessimistejä ja niin tuomitsevia ja niin semmosia. Tai silleen musta tuntuu, että nykyajan ihmiset vaan tuomitsee joka ikistä asiaa, mitä joku toinen ihminen tekee. Ja jos ihminen ei niinku sovi tietynlaiseen muottiin, niin sit sut tuomitaan. Niinku ei, kaikkien ihmisten ei tarvitse sopia just tähän tiettyyn muottiin, että sä näytät täältä. Ei meillä pitäisi olla muotteja ollenkaan. Ei, kaikki on ihmisiä ihan omana persoonanaan ja Mietin, ne on kun erilaisia. Kaikki samanlaisia. Se olisi rankkaa. Siis elämä olisi niin tylsää. Ja sille jos miettii, jos me kaikki oltais samanlaisia, niin oltaiskohan me niinku ihmiskuntana edes niinku tässä. Kun me tarvitaan niitä silleen vähän pätäng-ihmisiä, jotka tuolla niinku... Joku on keksinyt sen, että me voidaan käyttää autoa ja joku on keksinyt sen, että meillä voi olla vaatteet päällä ja sit
joku on keksinyt sen, että me voidaan kaikki olla kavereita. Kukaan ei ole kyllä vielä keksinyt sitä, tajunnut sitä ainakaan. Me voidaan kaikki olla oikeasti kavereita. Jos ollaan kaikki vaan semmonen iso kaveriporukka, niin sittenhän meillä olisi kaikilla niin paljon helpompaa, kun me ei tuomittais ihmisiä toisiamme. Niin kuin, miksi me tehdään elämästä niin vaikeeta tuomitsemalla toisiamme ja itseämme ja muuttamalla itteemme ja toisiamme ja niin kuin, olemalla tuon lumppuja? Oikeesti. Miksi pitää olla mulukkuja? Niin. Niinku, ei. Mutta oikeasti ihmiset, uskaltakaa olla se, mitä te oikeasti ootte. Uskaltakaa olla teidän oma persoonallisuutenne. Älkääkä muuttako itseänne vaan sen takia, että te ette kuulu teidän persoonallisuudella tai muulla johonkin tiettyyn muottiin. Vaan se, että sä uskallat olla erilainen, se on jotain todella uniikkia ja Se, että sä mahtavaa. uskallat olla oma itteesi, niin ehkä se rohkaisee jotain muutakin tuolla olemaan oma itteensä. Tai ainakin mun on paljon helpompi olla oma itteni, jos mä näen, että se ihminen, kenen kanssa mä oon, niin nekin on oma itsensä. Tiedätkö, jos mä näen, että sä esität jotain, niin sit mullekin tulee semmonen, okei, munkin sit varmaan pitää. Mut jos sä oot oma ittees, niin munkin on helpompi olla oma itteni. Kyllä. Ja jos mä en tuomitse, niin miksi sä tuomitsisit? Jos mä en tuomitse itteeni, niin miksi sä tuomitsisit mua? Mä oon ainut, kella on oikeus tuomita mua mistään. Paitsi jos mä murhaan jonkun, niin sit varmaan joku voi tuomita siitä, mutta silleen niinku... Tolleen niinku muuten. Niin. Ja mikään ei oo nolo, jos sä et tee sitä ite noloa. Siitä tulee noloa siinä vaiheessa, kun sä ite ajattelet, että olinpa mä nolo. Täältä mä vaan lauan näitä elämän Äijä vaan viisauksia. laukaa. Varoitit lauke. Joo. Niin. Me ollaan puhuttu tässä 46 minuuttia nyt. Onko meillä vielä jotain asiaa? En mä tiedä. Tulevaisuus ei ole niin pelottavaa ehkä, jos sitä ei ajattele liikaa. Jos se ahdistaa sua, niin älä ajattele sitä. Ignoraa se vaan. Se tulee jossain vaiheessa vastaan kuitenkin. Tulevaisuus ei ole sitä, miltä se näyttää. Mikään ei ole sitä, miltä se näyttää. Eikä siitä menneisyydestä kannata murehtia, se meni jo. Sä elät nyt, elä hetkessä. Jolo! Jolo! Rock'n'roll baby. Rock'n'roll. Rollsiin, siis meidän pitäis mennä sinne Rollsiin. Mennäänkö? Joskus mennään Rollsiin. Yes. Oi vitsi, että oli hyvä läpy. Ihan jees. Ihan jees läpy oli. Oli. Mutta oikeasti. Tulu! En mä tiedä, tää oli ihan hyvä jakso. Toivottavasti teillä oli mukava kuunnella ja ehkä katsoa tätä. En mä tiedä, tuleeko tätä koskaan YouTubeen. Toivottavasti. Mutta ainakin tää kyllä Spotifyhin sitten joskus ilmestyy. Jos me ei olla munattu jotain. Kuva. Mä haluan tonne. Mäkin. Hei, mä haluan vuorille. Joo, no niin. Jolo, hei hei. Hei, Pitäkää hauskaa. Moi moi.